Marttyyrien ääni on mainottua seurakuntaa palveleva yhdistys. Tervetuloa Marttyyrien ääni podcastiin mukaan. Missä päin Suomea kuuntelet tätä tämän kertaista podcast-jaksoa, marttyyrien ääni niin podcast-jaksoa, mutta en varmaan ole kauhean kaukana totuudesta, jossa sanon, että hyvää sateista kesää, koska tuntuu, että sitä sadetta on nyt sitten riittänyt ja sitä on ollut aika monessa paikassa, että, että en ole ihan varma, onko joka paikassa sitten ollut sellainen sateinen jakso tästä kesästä, mutta... Monessa paikassa Suomea näin on kyllä ollut, että en varmana kaukana sitten ole totuudesta tässä asiassa. Tervetuloa Marttyyriänäni podcastin kyytiin. Tällä kerralla tänä päivänä me elämme perjantaita 17. päivä 7. eli olemme aika napakasti puolet tästä vuodesta jo viettänyt. Aika menee välillä aika rivakasti, ainakin tuntuu tätä podcastia tehdessä, että aika nopeasti on kuukaudet taas kerran vaihtunut, mutta me otetaan kaikki kiitoksella vastaan ja aloitetaan tämän kertaista podcast-jaksoa. Tämän podcast-jaksossa meillä on sellaista, mistä mainostettiin jo vähän viime kerralla, että tämän jaksossa hieman lähdetään katselemaan tätä Trollari trollarikampanjan päättymistä, josta me ollaan aivan äärettömän iloisia. Se on tosi upea asia, kuinka niin monet on lähtenyt uhraamaan tähän tärkeään kampanjaan, ja me ollaan tosi iloisia, että me saadaan nyt sitten katsella tätä loppusuoraa tästä kampanjasta, ja sen tiimoilta otetaan sitten tuossa seuraavassa segmentissä tätä Indonesian evankelista koulua esille, ja puhutaan siitä hieman sitten enemmän. Nyt me menemme näihin uutisointeihin, ja taas kerran uutisointejahan on tullut ihan riittävästi, ei, ei ole vaikeaa kerätä näitä uutisointeja. Se on tietenkin omalla tavallaan surullinen asia, että näitä uutisia on paljon. Mutta hyvä puoli on tietenkin se, että me pystytään nyt sitten marttyyrien äänenä kuuluttamaan ja kajuttamaan laajasti tätä tärkeää teemaa tästä vainotusta seurakunnasta ja niistä akuuteista tilanteista, joita maailmalla tapahtuu. Aloitetaan ensimmäisen uutisen tiimoilta Vietnamista. Vietnamilaisen pastorin perhe on pahoinpidelty. Me ollaan käytetty tässä pohjana International Christian Concernin uutista ja sitten siitä, sitä ollaan käytetty lähteenä. Tämä on julkaistu viides päivä tätä kuuta tämä uutinen. Demokratian edistämisen takia vangitun poliittisesti aktiivisen vietnamilaisen pastorin perhe pidätettiin ja heitä pahoinpideltiin. Tapaus sattui Yhdysvaltojen suurlähettilään Daniel Crittenbringin vierailulla Tran Hoanin provinssissa sekä sen aikana. Pastori Nyguet Trung Ton suorittaa 12 vuoden vankeustuomiota, koska hän oli mukana Brotherhood for Democracy-nimisen toisinajottelijoiden ryhmässä. Pastorin vaimo kertoi Radio Free Asialle, että ennen suurlähettilään vierailua paikallinen poliisi kävi heidän kotonaan Xuang Xuangin alueella. Kesäkuun 26. päivä Kyuang Jenin poliisi tuli kotiin kieltään jokaista perheenjäsentä menemästä ulos seuraavaan muutamaan päivään, kertoi Nyguen vaimo Nguyen Ti Lan. Poliisi lukitsi taloa ympäröivän portin Krittenbrinkin Xuangsungin vierailun edeltävänä päivänä kesäkuun 29. päivä, mutta Tiilan särki lukot seuraavana aamuna voidakseen mennä torille myymään tuotteita. Hänet kuitenkin pidätettiin ja vietiin paikalliselle poliisiasemalle hyvin pian. Hänen poikansa ollessa matkalla tapaamaan pidätettyä äitien, kaksi siviilipukuista poliisia hyökkäsi tämän kimppuun. Poika saatettiin ansaan. Hänen silmänsä sidottiin ja, hänet ja hänen, hänen päätään nujittiin sähköpampulla, jonka seurauksena hän haavoittui, kertoo Nigien T. Lan. Poliisivirkailija vei poikani terveysasemalle hoitoon ja toi hänet takaisin Guangjengin poliisiasemalle. Poika palasi terveysasemalle muutamaa seuraavana päivänä saamaan lisähoitoa. Hänen kasvonsa olivat turmonneet sekä osa hampaista oli särkyneet. Zhuang poliisilaitoksen virkailija kertoi perheelle, että kotipidätyksen syy oli suurlähettiläs Crittenbrinkin vierailualueella. Vietnamin hallitus ei pitäisi siitä, jos Yhdysvaltojen hallitus alkaisi nostamaan kysymyksiä ja osoittamaan huolta mielipidevankien perheisiin liittyvissä kysymyksissä. Nigien perheeseen kohdistettujen brutaalien toimien tarkoitus oli estää tällaista tilannetta tapahtumasta. Pastori Nguyen Trong Ton on vangittu viime vuosikymmenen aikana pari kertaa demokratiaan ja ihmisoikeuksiin liittyvän aktivismin seurauksena. Vuonna 2017 langetettiin 12 vuoden vankeustuomio ja häntä syytettiin hallintavallan vastaisesta toimista. Pastori nykyeltä on jatkuvasti evätty mahdollisuus saada lääkehoitoa huolimatta hänen terveysongelmistaan. Häntä on kidutettu vankilan viranomaisten toimesta ja viime aikoina hänet on siirretty kauemmas kotoa, näin ollen vaimon on vaikea käydä häntä vierailemassa. Tämä on siis Vietnamista tämä, tämä uutinen ja ja tämä on tosi rajua. Vietnamhan on semmoinen maa tämän vainon tiimoilta, että se on myös hyvin aluekohtaista, missä sitä vainoa on ikään kuin laajemmassa mittakaavassa ja missä sitä on sitten vähemmän. Mutta tämä on todella vaikea tämä tilanne, koska taas kerran, jos poliisi on nyt se, ketä sitä vainoa sitten aiheuttaa, niin on todella vaikeaa soittaa poliisille tai päättäjille ja pyytää apua. Joten nämä on tosi haavoittuvassa asemassa nimenomaan nämä kristityt, jotka sellaisissa maissa kokee vainoa, jossa ei ole oikeusturvaa eikä ketään mihin varsinaisesti vedota oman valtionsa sisällä näiden vainojen loppumiseksi. Poliisit eivät raportoineet väkivaltaisuutta Pakistanissa, on seuraava uutinen. Tämä on myöskin ICC-uutinen ja myöskin seitsemättä julkaistu, jota me ollaan käytetty tässä pohjana. Toukokuun 23. päivä Sheri Masihin ja hänen perheensä kimppuun hyökkäsi ryhmä muslimimiehiä heidän pitäessään rukouskokousta kotona. Tapaus sattui Sabri Kolonissa, Paul Nagarin kaupungissa. Masih raportoi iskusta paikalliselle poliisiasemalle, jossa oltiin hyvin vastahakoisia kirjaamaan ylös rikosilmoitusta hyökkäjiä vastaan, kertoi tohtori Rizia Aasi, Alpha Human Rights Care Associationin puheenjohtaja, joka kertoi asian ICClle. Masih väitteli poliisin kanssa, mutta poliisi pisti hänet telkien taakse kolmen päivän ajaksi ja pahoinpiteli heitä jatkuvasti. Poliisi painosti Masihia vetämään pois rikosilmoituksen hyökkääjiä ja hyökkääjiä toimineita Malik Sabiria, Malik Babaria, Malik Alia sekä Boota Kumharia vastaan. Masih kuitenkin kieltäytyi ja sen seurauksena häntä pahoinpideltiin poliisin toimesta. Ennen vapautumistaan virkailijat ottivat pakolla Masihilta sormen jälkiä tyhjälle paperille. Toukokuun 26. päivä ryhmä muslimejä hyökkäsi Masihin kotiin. He hakkasivat koko perhettä huolimatta perheenjäsenten iästä ja sukupuolesta. Hyökkäyksen seurauksena Masihin siskon Rabian nenä murtui. Masihin kristittyjen naapureiden tullessa perheen apuun hyökkäjät ampuivat ilmaan ja onnistuivat pakenemaan. Toistamisen poliisi kieltäytyi auttamasta kristittyä perhettä, kertoi tohtori Aasi. Kuukausien vaivannäön seurauksena tohtori Aasin onnistui kuitenkin auttaa perhettä viemään asiaa eteenpäin. Vaikka tähän päivään mennessä pidätyksiä ja tutkimuksia ei kuitenkaan ole heidän hyväkseen tehty, asiaa pyritään viemään eteenpäin. Seuraava uutinen tulee sitten siitä aika läheltä Pakistania, eli Intian suuresta maasta. Tässä tämä uutinen on 7. päivä 7. julkaistu ja tämän otsikkoon on, että kristityn perheen kimppuun hyökätty Chattisgarkissa, Intiassa. Heinäkuun ensimmäinen päivä intialaisen kristityn perheen kimppuun hyökättiin brutaalisti hindunationalistien toimesta, koska he eivät suostuneet kieltämään uskoaan Kristukseen. Tapaus auttui Chattisgarkin osavaltiossa sijaitsevassa Mohanbenan kylässä. 18-vuotias Laksman ja hänen 21-vuotias siskonsa vahingoittuivat vakavasti iskun seurauksena. Radikaalihindut hindut ryöstivät heidän kotinsa ja ottivat heidän tilansa haltuun. Samaan seurakuntaan kuuluva Tunajira Markham kertoi ICClle, että koko kylä piiritti Laksmanin talon ja heitti heitä kivillä, kunnes he viimein murtautuivat sisään ja pahoin pitelivät koko perheen. Tulin vierailemaan perheen luona, kun kuulin hyökkäyksestä, kertoi Tunaviram. Kukaan ei ollut auttamassa. Poliisi ei myöskään sallinut ulkopuolisia kylään. Oli surullista nähdä kristityn perheen avuton tila. Paikallisten lähteiden mukaan perhettä boikotoittiin jo aiemmin kieltämällä kristittyjä ottamasta vettä tai juomasta yleensäkin käsipumppuvesilähteestä. Heiltä kiellettiin myös kaikki yhteydet ei-kristittyjen kanssa. Perhe oli 14. päivä tammikuuta pyytänyt viranomaista napua, mutta he eivät kiinnittäneet asiaan mitään huomiota ja poliisi oli puolueellinen. Koronaviruspandemian aikana kristittyihin kohdistuneet uskonnolliset hyökkäykset ovat lisääntyneet ja runsas määrä poliiseja partioi kylää. Kristittyjen uhrien ei anneta tavata tai keskustella ulkopuolisten kanssa. Poliisi on jopa takavarikoinut heidän puhelimensa. Eli täällä Intiassa tämä Ää, uusi, tai ei nyt enää voi sanoa ikävä, kyllä uusi, vaan ihan tämä jo useita vuosia vallassa ollut BJP-puolue, joka on tämmöinen ääri hindu-nationalistinen puolue, joka on sitä mieltä, että Intia on vain hinduja varten ja vain hindu-uskontoa varten. Ja sen takia tällaiset ää, sitten hindumieliset, varsinkin kun puhutaan tämmöisestä maaseudulla olevista kylistä, niin siellä tämmöiset hindumieliset kyläläiset... Yleensä innostuvat sitten ajamaan tämmöistä uskonnollista agendaa, ja koska poliisi on puol tämän toiminnan puolella ja puolueellinen näiden tilanteiden suhteen, niin he saa yleensä sitten tehdä todella rajuja temppuja siellä niille uskonnollisille vähemmistöille, joita pyritään sitten sorsimaan ja syrjimään ja ajamaan pois. Ja tässä on nyt taaskin yksi esimerkki siitä, kuinka, kuinka hurjaa tämä on. Jotenkin se on niinku niin raju ajatus. Meidän täytyy aina se muistaa, se on tosi raju ajatus ja, ja myöskin fakta tässä kohtaa on se, että koronaviruspandemian aikana tämä uskonnollinen vaino on lisääntynyt. Se ei ole niin kuin, rauhoittunut tai se ei ole jäänyt taka-alalle, vaan se on lisääntynyt. Ja se on tosi hurja ajatus, että meidän täytyy todellakin Herran edessä ottaa vakavasti se kysymys, että voisimme rukoilla monien näiden Vainottujen kristittyjen puolesta, ennen kaikkea tämä Intia-Pakistan-akselihan on sellainen, jossa on paljon tämän pandemian aikana ollut tätä vainoa ja myöskin sitten ihan tätä pandemia itseään on käytetty. Tietyllä tavalla tämän vainon niin kuin yhtenä osatekijänä on pystytty sitä kautta myös hankaloittaa kristittyjen elämää. Ja me halutaan Jeesuksen nimessä siunata näitä ihmisiä, jotka kärsii, Me halutaan siunata itseämme että me emme katkeroituisi täällä esirukoilijoina, emmekä menisi semmoiseen mielen tilaan, että no ei, että no on niin pahoja ihmisiä niin edespäin, vaan että meillä olisi semmoinen siunaava asenne, pysyttäisi itse ikään kuin Herraa lähellä tässä tilanteessa ja rukoiltaisi niiden puolesta, jotka harjoittaa tätä vainoa. Se on aina muistettava, että me rukoilemme vainoa jien puolesta yhtä lailla kuin vainottujen puolesta. Viimeinen uutinen tulee Algeriasta. Algeriassa, jossa on tapahtunut tietyllä tavalla muutosta tässä vainon asiassa, ikävä kyllä huonoon suuntaan. Algeria on maa, jossa tietyillä alueilla, varsinkin tämän berberiheimon kesken, jossa on tullut voimakas herätys, niin esimerkiksi näiden berbereiden keskellä tämä vaino ei jo ollut niin voimakasta viime vuosikymmenen aikana, vaan se on ikään kuin. He on ikään kuin annettu olla siellä omassa rauhassansa, vaikka ei tietenkään ole pidetty siitä, että he on kääntynyt islamista kristinuskoon. Mutta nyt Algerian valtio on koko ajan tiukentanut otettaan tästä uskonnollisesta, uskonnollisesta elämästä ja, ja nyt sitten se heijastuu myös tässä kristittyjen tilanteessa. 8.7. ICC-uutinen tässä pohjana ja tässä kirjoitetaan näin. Algerian Department of Intelligence and Security eli nimeltään DRS on julkaissut listan kaikista eri asteiden oppilaitosten opettajista ja heidän uskonnollisista yhteyksistään. Tämä lista annettiin opetuksesta vastaaville johtaville tahoille ja siellä on erityisesti mainittuna kaikki tizi ouzun provinssin kristityt sekä ateistit opettajat. Uskonnollinen syrjintä on viime vuosien ajan ollut kasvava huolenaihe samalla kun ympäri Algeriaa on pakolla suljettu seurakuntia. Ainakin kuusi näistä suljetuista seurakunnista sijaitsee Tisi Ousun provinssissa ja yksi niistä on Iglese Protestante Algerien eli EPAn johtajan koti. Algerian viranomaiset ovat tehneet selväksi, että kristinusko nähdään kasvavana ongelmana maan sisällä ja että sitä pidetään maalle vieraana käsitteenä, vaikka sen historia maassa on varhaisempi kuin itse islamin. Seurakuntien sulkeminen on ollut hallituksen tapa hillitä kristinuskoa leviämästä. Tämä viranomaisten viimeinen päätös kohdistuu yhä kristittyihin ja se lisää painetta myös esimerkiksi EPAlle eli Algerian protestanttiselle seurakunnalle tämä, tässä Algerian todellakin tilanteessa on, on, paljon sellaista, mitä me halutaan seurata nyt marttyyrien äänen toimesta. Halutaan pitää silmä tarkkana sen suhteen, että mitä tuolla Algeriassa tapahtuu. Mehän ollaan tässä taannoin uutisoitu siitä, miten USAn hallitus ja tämä Trumpin hallintohan on puuttunut ja lähettänyt kommenttia Algeriaan tästä uskonnollisesta vainosta, ja siitä, että USAn valtio tulee ottamaan tämän tapetille, mikäli tämmöinen jatkuu. Ja se on mielenkiintoista ja tärkeää, että myöskin ajoittain poliittisesti pyritään vaikuttamaan näihin tilanteisiin, koska siinä on niin iso, iso merkitys sitten, että, että poliittiselta taholta annetaan se signaali valtioille, valtion päättäjille, että tämmöinen asia on väärin. Ja hienoa, että tällaista poliittista vaikuttamista on, mutta me tiedetään, että loppu viimeen politiikka on vain politiikkaa, niin tärkeää kuin se joskus voi ollakin. Kaikkein tärkeintä on se, että Kristuksen seurakunta ympäri maailmaa rukoilee näiden tilanteiden puolesta, koska se on se todellinen ja lopullinen ratkaisu ja ainoa todellinen apu, mitä näissä tilanteissa voidaan saada. Nyt me mennään seuraavaan osioon katselemaan tätä Indonesian mahtavaa kampanjaa, jossa me ollaan saatu olla mukana. Jos yksi sana on tullut tutuksi Marttyyrien ääni podcastin kuuntelijoille, niin se on sana Trollari tai Trollari-kampanja. Ja syytähän on se, että Marttyyrien ääni on koko tämän vuoden ajan ollut mukana auttamassa Indoneesiassa olevaa evankelista koulua ää, tällaisen trollarikampanjan tiimoilta. Ja nyt jos sä oot vakituinen Marttyyrien ääni podcastin kuuntelija, niin sä tiedät paljon tästä, mitä mä aion sanoa, mutta on myös jotain, mitä sä et tiedä. Mutta ensin ne asiat, mitkä on hyvin meillä tiedossa. Eli, eli tämän koko projektin se ydinkysymys on ollut se, että Indoneesiassa on aivan mahtava, tekisi mieli sanoa oikein niinku apostolinen tämmöinen evankelista koulu. Nuoret indonesialaiset miehet ja naiset menee tuonne raamattu kouluun, he opiskelee siellä ja he ei ainoastaan opiskele teologiaa tai apologiaa tai tämmöisiä ehdottoman tärkeitä asioita, vaan he opiskelee ennen kaikkea sitä, että he oppisivat tuntemaan elävän Jumalan, he saisi olla hengellisesti vakaita ja vahvoja, ja he saisi laittaa käytäntöön sen, mitä he oppii. Tässä on kuulkaa raamattukoululle mallia, mitä saadaan ottaa mallia ihan joka maassa. Ei tietenkään ole niin, että tällaiset teologiset tai ikään kuin tämmöiset ison kuvan kysymykset olisi mitenkään vähemmän tärkeitä, mutta se ei riitä, että me ymmärretään ne, vaan meidän pitää saada ne käytäntöön. Ikävä kyllä, kristinuskossa on vähän ehkä niin päin, että me ei oikein kummassakaan olla välttämättä länsimaissa niin hyviä. Me ei olla teologiassa oikeastaan hyviä. Jos mä kysyisin keskiverto kristityltä, että selitä mulle kolminaisuusoppi tai kaksiluontooppi, niin mä veikkaan, että se selitys olisi vähän niin kuin sillä tasolla, että keskiverto Jehovan todistaja puhuisi kristityn pussiin joka päivä ja kahdesti sunnuntaina. Joten me ei olla hyviä siinä, mutta ei me olla hyviä kyllä aina siinäkään, että me laitettaisiin käytäntöön meidän oppima-asia. No nämä ei ole ongelmia, kiitos Jumalalle täällä Indonesian raamattu koulussa, evankelista koulussa, vaan siellä todella tutkitaan Jumalan sanaa, teologiaa, apologiaa ja sitten todella tutustutaan Jumalaan Kristukseen Jeesuksen sovitustyön pohjalta. Ja esimerkiksi muutamia tämmöisiä juttuja tästä evankelista koulusta, niin esimerkiksi pitää siellä jatkuvasti tämmöistä rukousketjua, että joku on rukoilemassa jatkuvasti. Ja kuvitelkaa oikeasti, kun nuoret totuutetaan tällaiseen ilmapiiriin, jatkuvasti joku lähestyy Jumalan valtaistuinta rukouksessa, vetoaa hänen lupauksinsa, etsii Jumalaa, haluaa tehdä parannusta synneistä ja puhdistautua Jeesuksen veressä ja, ja ikään kuin tätä kautta palvella Jumalaa, tehdä seurakuntatyötä, niin noin nuoret kantaa kuulkaa semmoisen ikään kuin syvän hengellisen ymmärryksen sinne kentälle, jonne lähtee evankelimia julistamaan kun he tietää ja näkee sen, että rukous on se avaintekijä. Opetuksella me ei olla muutettu tähän päivään asti tätä maailmaa. Sen takia opetuslapset ei kysynytkään Jeesukselta, että opetamme opettamaan raamattua, koska se on tärkeää, se on ohittamatonta, mutta jos opetus yksin riittäisi, niin me oltaisiin jo muutettu tämä maailma aika päivää sitten. Se elementti, joka yleensä puuttuu meidän opetuksesta ja muusta, on nimenomaan rukous. Se, että me viivytään Jumalan edessä seurakuntana, otetaan aikaa. Te tiedätte, että jos te katsotte keskiverto seurakunnan rukouskokousta, niin ei edes 10 prosenttia seurakunnan jäsenistöstä löydä viikoittain, viikoittain tietänsä sinne. Ja nyt tähän on taas kerran hienolla tavalla toisin tuo Indoneesiassa. He rukoilee, he etsii. Mitä heitä myös opetetaan tekemään? He opettelevat paaston jalon taidon. Paaston on väkevä, voimallinen. Yli luonnollinen Jumalan ase, että päästään lähelle Herraa, saadaan rakastua häneen, paastossa me saadaan tyhjentyä itsestämme. Ja sano ikään kuin Herralle, että mä oon valmis laittaa tämmöisen elintärkeän asian kuin ruoan ja juomankin, Riippu tietysti mikä paasto on kyseessä, mutta sanotaan vaikka, että paastotaan ruoasta, että mä oon valmis laittaa Herran ruuankin sivuun siksi, kun mä haluan päästä lähemmäksi sua ja mä saada kohdeta sut, niin mä en halua, että mikään tulee meidän väliin. Ja taas kerran, tällaiset asiat tekee valtavaa jälkeä nuoren uskovan sydämessä, kun he opetetaan tätä, ja kun he lyö tätä käytäntöön, niin ei ole ihme, että seurakuntia nousee, kiitos Jumalalle, monessa paikassa Indoneesiassa, nämä nuoret on täynnä rohkeutta, voi hyvät pojat, he on rohkeita, ja ihan voi sanoa niin kuin kuolemaa pelkäämättä lähtee Jumalan valtakunnan työhön. He lähtee uskossa Jumalan valtakunnan työhön, heillä ei ole mitään taattuja kannatuksia tai muita, vaan he luottaa elävään Jumalaan, kun he lähtee tuonne, että Jumala täyttää heidän tarpeet. Ja eikö niin kuulijat, Jumala kunnioittaa aina uskoa ja luottamusta Jumalaan. Ja ei ihme, että Jumala käyttää näitä nuoria. Tässä on vähän sellaisia elementtejä, mitä toi koulu niin kuin edustaa ja mitä se oikeasti on. Ja mä oikeasti sanon, että se on niin mahtava työ, jonka Jumala on nostanut, että kiitetään siitä elävää Herraa ihan koko sydämestämme. Nyt miten Marttyyrien ääni on auttanut tätä koulua, niin johtuu siitä, että myös esimerkiksi kuuluisa veli Stanley, jota me ollaan otettu kyllä esille Marttyyrien mediassa jo monenkin otteeseen ja monestakin väylästä, niin tämä veli Stanley oli eräs opiskelija, joka tuli tuohon raamattukouluun. Jumala kutsui hänet tietylle kentälle, hän lähti koulun jälkeen julistamaan evankeliumia, hän sanoi, kun hän lähti sieltä koulusta, että hän ei usko, että hän enää palaa. Ja hän oli oikeassa, hän ei koskaan palannut, koska muslimit tappoivat hänet evankeliumin julistamisen tähden tuolla paikkakunnalla, jossa hän julisti evankeliumia. Mutta tämä kääntyi voitoksi, koska tämä ää, alue, jonne Stanley meni, niin he ajattelivat, että, että, nämä, ketkä tunsi Stanley, niin ketään ei kyllä tule enää tänne kouluun, kun ne on nähnyt noin rajun lopun sillä, mitä, mitä Stanlin palvelustyö sitten jätti jälkeensä, että mies kuoli, niin kävi täysin päinvastoin hänen sukulaisistaan useat lähtivät, sai kutsun herralta, meni tuohon raamattukouluun, valmistautui siellä, etsi herraa ja lähti Jumalan valtakunnan työhön ja on voittanut sieluja. On tullut herätyksiä, on, tullut, on niinku oikeasti jälki ihan sellaista, että et ei voi kuin ylistää Jumalaa. Tämä koulu valmistaa näitä nuoria siitä näkökulmasta, että nämä nuoret joutuu kärsimään uskon tähden ja jopa täytyy olla valmis antamaan henki sen tähden, että Jumala on kutsunut tähän työhön. Joten tämä on työtä, joka on nimenomaan marttyyrien äänelle keskeistä, jota me halutaan tukea ja auttaa. Marttyyrien ääni ei halua pelkästään auttaa ikään kuin ajallisesti ihmisiä, vaan ennen kaikkea niin, että nämä työntekijät saa mennä sinne, missä vainoa on, eikä niin päin, että vainoista mennään aina poispäin. Nyt Marttyyrien äänen se käytännön tapa on ollut, että troolarikampanja. Toi koulu ei ole vielä ollut täysin taloudellisesti itsenäinen ja se tietenkin aina on tietynlainen tekijä, joka täytyy huomioida, kun tuommoista koulua pyöritetään. Nyt Marttyyrien äänen mahtavat kannattajat ja esirukoilijat ja työn tukijat on kerännyt ihan mittavan summan, jonka mä sanon kohta, mitä se summa tänään on. Ja tämä summa on se, mihin Marttyyrien ääni on sitoutunut että me annetaan Indonesian raamattukoululle, jotta he voi ostaa tämmöisen kalastustroolarin. Ja tämän kalastustroolarin idea on tietenkin se, että kun tämä troolari on ja se toimii, niin silloin tietty miehistö, joka elää siitä veneestä. Sitten tämä miehistö saa kaloja, tietenkin mereneläviä, myy niitä, saa tuottoa, ja näillä rahoilla tuetaan tietenkin tätä evankelista koulua, jotta tämä evankelista koulu voi tulla taloudellisesti Täysin itsenäiseksi. Se on se tähtä, mihin pyritään. Että tietenkin tämä on prosessi ja menee aikaa, se ei ole mikään yhden päivän juttu, mutta joka tapauksessa tämä on se päämäärä. Ja me ollaan sitouduttu niinkin kovaan summaan ja me otettiin tämä niin kuin rukouksen alle ja tähän kampanjan ajatukseksi, että 60 000 euroa voitaisiin saada kasaan rahaa tuota trollaria varten, koska noihan on hirveän kalleita noita trollarit ihan Indonesiassa yhtä lailla kuin tietenkin kotimaassakin. Ja tänään voin ylpeänä, oikeasti ylpeänä tässä julkisesti sen julkaista ja tuoda esille, että, että te kaikki esirukoilijat, rakkaat työmme tukijat tai yhteisen työn tukijat, niin olette lahjoittanut ja yhdessä ollaan kerätty 61 045 euroa eli on vähän mennyt jopa yli ton 60 000, ja se on, jokainen penni on tosi tärkeä, koska te tiedätte, jos olette joskus tehnyt lähetystyöhön jotain talousprojekteja, niin nämä ei ole koskaan euron päälle, ja kaikkea yllättävää tulee aina. Se on ehdottomasti enemmän sääntö kuin poikkeus. Joten tässä kohtaan ihan niin hatunnoston arvoinen kiitos siitä, mitä olette vaivaa nähnyt tämän tärkeän projektin eteen, haluan sanoa tämän teille kaikille työn tukijoille. Nyt mä kyselin meidän toiminnanjohtaja Hannu Lahtiselta vähän, mitä ajatuksia tässä kohtaan hänellä on tästä trollarikampanjasta. Hannuhan on käynyt tuolla evankelista koululla jo useita kertoja, ja totta kai, koska Hannu itse on ollut lähetystyössä muslimeiden parissa, niin Hannu sitten menee tänne raamattukouluun myöskin opettamaan siitä näkökulmasta, että miten myös muslimeja voidaan lähestyä. Ja tämä on yksi semmoinen koulutuksellinen apu, jota Hannu on antanut tuolle raamattukoululle. Joten siinä on semmoinen mahtava linkki Hannulla joka tapauksessa. Myöskin muitakin suomalaisia lähetystyöntekijöitä hän on ollut tuolla koululla, että suomalaisilla on mahtava ja kaunis linkki tuohon työhön. Mutta Hannulta mä sain tämmöisiä kommentteja, joista ensimmäinen oli tämä että tämä kampanja on nyt mahtavassa pisteessä, mutta on paljon vielä juttuja edessä. Ja Hannu sanoi, että kun nämä jutut alkaa etenemään, asiat alkaa olemaan niin kuin tietyllä tavalla ei, ei viimeistä silausta vaele, vaan niin, että se viimeinenkin silaus on annettu, niin olisi todella hienoa, että teemme sitten kunnolla juttua tästä vielä tulevaisuudessa, lähitulevaisuudessa. Joten tämä ei ole mikään lopullinen segmentti tai ohjelma tästä trollarikampanjasta, vaan tämä on niin tämmöinen maaliviivan ylityskatsaus, jonka jälkeen vielä on pikkusen kuitenkin asioita, mitä täytyy, täytyy järjestellä, ja sen jälkeen sitten katsotaan vielä kokonaiskuvaa vähän suuremmin. Hannu sanoi tämmöisen, tämmöisiä näkökulmia tähän asiaan. Hän sanoi ensinnäkin, että hän on todella kiitollinen Jumalalle siitä, että tässä päivässä ollaan, ja näin on mennyt. Tämä on ollut iso hanke, ja me ollaan todella kiitollisia elävälle Jumalalle, että hän on taloudellisesti antanut kaikkien varojen löytää tiensä tähän trollarin hankkimiseen. Kuitenkin rukousta tarvitaan aivan yhtä paljon kuin aikaisemmin. Minkä takia? Koska muslimivaltiossa mikään ei ole itsestään selvää. Kaikkea voi tulla ja lupakysymykset ja monet jutut, mitkä liittyy tuon trollarin kautta tehtävään työhön, on, on vielä niin kuin, siinä on vielä tekemistä ja muslimivaltiossa ei ole itsestään selvää koskaan, että nuo luvat järjestyy niin vaan, että ne voi olla pitkiäkin prosesseja, niissä voi olla kaiken näköisiä kapuloita rattaissa. Joten rukoilkaa rakkaat ystävät vielä oikein vedotkaa Jumalaan, että ihan tämä projekti saisi mennä kauniiseen päätökseen asti myös kaikkien tämmöisten lupajuttujen ja yksityiskohtien kanssa, joita nyt siellä kovaa vauhtia järjestellään iloinen asia on se, että miehistö on jo valittu tuolle alukselle, ja muistetaan Jeesuksen nimessä myöskin rukouksin tuota miehistöä, että he sais olla nähdä sen Jumalan palveluksena, jota he tekee. Että he ei vaan pyydystä kalaa, vaan he pyydystää kalaa Jumalan kunniaksi tässä tapauksessa. Se on semmoinen tärkeä rukousaihe, että, että tämä, saisi, tämä miehistö olla siunattuja alussa saisi olla ja toimia asian kuuluvalla tavalla. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, rukoilkaa, että vene saadaan pian vesille. Joten tällaisia kommentteja ja näkö, näkökulmia Hannu Lahtiselta, meidän toiminnanjohtajalta. Hannu todellakin sanoi, että otetaan sitten tulevaisuudessa vielä isommin tämä, tämä lopputulos tai tämä kampanjan jälkipyykki sitten tapetille. Eli tässä vielä me tullaan nostamaan tätä kyllä tätä teemaa esille vielä uudemman kerran, voitte sitten varautua siihen, jos Herra suoja eletään. Nyt me teemme niin, että me rukoilemme yhdessä ja pyydänkin, että kun kuuntelet tätä lähetystä, kuuntelit sitä sitten kuinka pian julkaisuajan kohdan jälkeen, niin hiljennyt tässä rukouksessa itsekin Herran eteen ja pyydän, että oikein Vetoa Jumalan sydämessäsi ja, ja rukoile sydämestäsi Jumalaa näiden asioiden puolesta, koska nyt siunataan oikein erikseen tätä troolaria tätä troolarikampanjan jälkimaininkia, että Jumalan henki saisi oikein siinäkin valaista ja johdattaa kaikkeen totuuteen. Jeesus, me saadaan tänään tulla sinun, Herra, majesteettisen valtaistuimen eteen sinun pyhien kasvojen eteen, Herra, rakas. Me tiedetään, että apu on aina tarjolla, Herra, kun me sua lähestytään, Jeesus, ja me oikein pyydetään, että me saataisiin tänään asettaa oikein rukouksemme tämän asian taakse, että Herra, ilmesty vapahtaja rakas tässä trollarikampanjan jälkimainingissa, että kaikki lupa-asiat voisi järjestyä herra asiaan kuuluvalla tavalla. Antaisit kaikkien viranomaisten sydämen olla tämän asian edessä ikään kuin sellainen vesioja, että vesi saa mennä sen sydämen läpi niin, että tämä projekti menee päätöksensä. Me Jeesuksen nimessä halutaan siunata oisa rakas näitä miehistön jäseniä, että he saisivat olla siunattuja henkilöitä, rukouksen ihmisiä, toi alussa olla turvassa kaikkien myrskyjen ja juttujen keskellä. Me rukoillaan, Herra rakas, että tuo saisi olla hengellistä työtä, että he näkisivät sen hengellisenä sen työn, jota he tekevät, kun he kaloja pyydystää. Rukoillaan, että se vene saisi tuottaa hyvin niin, että tuo koulu saisi taloudellisesti olla mahdollisimman itsenäinen ja toimia sillä tavalla riippumattomasti ihmisistä. Ei riippumattomasti Jumalasta, mutta ihmisistä, Herra Kallis, me tätä pyydetään. Siunaa kaikki opiskelijat, anna heille Jumalan hengen voima, kun he opiskelevat. Anna heidän tuntea sinut niin syvästi, että kun he lähtee tuonne kentälle julistamaan, niin saa olla täynnä uskoa, voimaa, rakkautta ja näkyä, joka polttaa heidän sydäntä ja vie heitä eteenpäin. Näet myös monet kärsimykset, jotka on edessä monilla näillä evankelistoilla, jotka lähtee seurakuntatyötä perustamaan, mutta anna heidän päästä kaikista Herra, vaikeuksista voittajana lävitse, anna heidän olla valmis maksamaan hintaa siitä, että he seuraa sinua. Ja anna oikein väkevä, ihana hedelmä, että sieluja pelastuu, ihmisiä ää, tulee Kristuksen valtakunnan opetuslapsiksi ja seurakuntia saisi syntyä tuohon Indonesian suureen maahan. Tätä me pyydämme yhdessä Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Tällä kerralla Marttyyrien äänessä on taas tuttuun tyyliin äärimmäistä uhrautumista segmentti, joka tuttuun tyyliin ilmestyy aina joka toisessa Marttyyrien ääni podcastissa. Nämä äärimmäistä uhrautumista segmentin tarinat tulee sellaisesta englanninkielisestä hartauskirjasta, jonka nimi on Extreme Devotion, eli äärimmäistä uhrautumista. Tämä Kirja, joka toimii meillä hyvin pohjana ja josta me näitä tarinoita sitten aina suomen kielelle käännämme, niin tämänkertaisessa tarinassa me ollaan verrattain lähellä nykypäivää. Totta kai tässä nyt on kymmeniä vuosia välissä, mutta kuitenkin verrattain puhutaan aika tuoreistakin tapauksista siihen nähden, että me voidaan monesti puhua vainoista tosi historiallisessa mielessä, mikä on tietenkin totta ja tärkeää. Mutta on kiva ottaa myöskin sitä puolta, että me ei puhuta jostain menneisyyden haamuista, vaan me puhutaan ihan arkisista, ikävä, ikävä kyllä arkisista tilanteista ja asioista monille kristityille. Tämän kertainen tarina tulee Romaniasta, jossa veli Vasilen elämästä kerrotaan pätkä. Kommunistisessa Romaniassa seurakuntia suljettiin ja pastoreita pidätettiin taikauskoisuuden kitkemiseksi kansakunnasta. Veli Vasile ja hänen vaimonsa tiesivät, että heidän alkaessaan pitää yhä enemmän kokouksia kotona, se ei pysyisi loputtomiin hallituksen tietämättömissä. Joka ilta Vasile rukoili, Herra, jos tiedät jonkun vangin, joka tarvitsee apua, niin lähetä minut takaisin vankilaan. Hänen vaimoaan puistatti ja hän lausuikin rukoukseen vasta hakoisen aamenen. Sitten he kuulivat, että yhden seurakunnan jäsenen kotiin oli tehty ratsia ja kopiot Vasilen saarnoista oli takavarikoitu. He saivat myös tietää, että apulaispastori, heidän ystävänsä ja työtoverinsa oli ryhtynyt tietolähteeksi ja ilpiantanut Vasilen viranomaisille. Kello oli yksi yöllä, kun poliisi teki ratsian ja pidätti Vasilen heidän pistäessään häntä käsirautoihin, Vasile sanoi, en lähde täältä rauhanomaisesti, ellei anna minulle paria minuuttia aikaa vaimoni kanssa. Poliisi suostui pyyntöön, tietään, että loppuviimein heillä olisi yliote Pariskunta piteli toisiaan käsistä ja rukoili ja lauloi sydämensä pohjasta niin, että jopa poliisikapteeni, joka tuli paikalle, liikuttui. Viimein he siirsivät Vasilen poliisin autoon, vaimon juostessa kyynelin hänen perässään. Vasile kääntyi ja lausui viimeiset sanansa ennen kuin katoaisi moneksi vuodeksi. Välitä rakkauteni pojalleni sekä pastorille, joka ilmi antoi minut. Ihan kylmät väreet menee, kun mietit, että mies lähtee vuosiksi vankilaa, jossa kidutetaan kristittyjä ja jossa on ihan hirvittävät oltavat ja tämä Tämä uskova mies, pastori, pastorismies oli sitten se, joka ilmiantoi näitä uskovia ja oli langennut tällaiseen, tällaiseen asiaan, mutta tämä Vasile sai olla niin täynnä Kristuksen rakkautta, kuvitelkaa oikeasti, että hän pystyi sanomaan vielä vaimolleen, että, että välitä rakkautta sille pastorille, joka ilmiantoiminut, minut. Siinä on jotain niin ihmeellistä, yliluonnollista Jumalan rakkautta. Rakkaushan on se elementti kristinuskossa, joka tekee tästä kaikesta jotain sellaista, mitä tämä maailma ei voi ymmärtää eikä antaa, mutta se on jotain sellaista, mikä murtautuu kaiken läpi. Aito Kristuksen synnyttämä rakkaus meissä on jotain sellaista, mikä on paras evankeliointiväline kaikkina aikoina. Rakkaus menee panssareiden läpi, rakkaus löytää tien sydämeen, rakkaus löytää tien välittää sanomaa Kristuksesta. Sen tulisi olla aina se, niin kuin englanniksi sanotaan, se driving force. Sen pitäisi olla se ikään kuin meitä eteenpäin vievä voima ja, ja lähtökohta, Kristuksen rakkaus, joka todellakin saa vallankumouksen aikaan. Kyllä me tarvitaan, rakkaat ystävät, jotain sitä, mitä täällä veli Vasilella oli, että me saataisiin täyttyä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen Kristuksen rakkaudella. Se on se, mikä saa meistä sen känkkäränkän pois niin, että uskon elämä menee oikeaan suuntaan. Se on se, mikä saa meidät palvelemaan Jumalaa niin, että me ei taakotuta siinä palvelussa, koska jos me lähdetään palvelemaan vaan sillä, että mä haluan suorittaa ja tehdä tai näyttää itselleni tai Jumalalle jotain, niin eväät loppuu kesken ja me masennumme, mutta kun me saadaan Kristuksen rakkaudella täyttyä, niin ne ei ole sellaisia voimia, jotka voisivat vastustaa sitä evankelimin eteenpäin viemistä, jossa me silloin pystytään olla Jumalan armosta mukana. Tämän kertanen äärimmäistä uhrautumista segmentti kertoi todellakin veli Vasilesta, ja nyt me menemme sitten katsomaan tulevia tilanteita. Tule mukaan Marttyyrien toimintaan. Tilaa ilmainen lehtemme numerosta 040 55 22 309 tai sähköpostitse osoitteesta info at Voit osallistua vainotun seurakunnan tukemiseen rukouksen kautta, tukemalla projekteja taloudellisesti, kirjoittamalla uskonsa tähden vangituille ja osallistumalla vetoomustoimintaan. Olemme saapuneet taas kerran viimeiseen segmenttiin Marttyyrien ääni podcastia. Tässä viimeisessä segmentissä me aina käydään läpi tulevia tilanteita ja tapahtumia Marttyyrien äänen työn tiimoilta, koska näistä aiheista on äärimmäisen tärkeää koko ajan pitää tietoa esillä, varsinkin kun nyt eletään niitä aikoja, että me joudutaan koko ajan tarkkailemaan, että voidaanko aloittaa tai, tai ehkä ei voida aloittaa tai koska voidaan aloittaa. Sitten seurakuntien tilaisuuksissa kiertäminen, ja sen takiahan on tosi tärkeää, että pidetään koko ajan tätä niin kuin kalenteria tässä naaman edessä, että ei, ei huku se, se tosiasia, että jossain vaiheessa, kun kokouksien pitäminen sitten jatkuu ja lisääntyy, että pystytään pitämään marttyyrien teematilaisuuksia, niin sitten, että siinä meillä olisi kaikilla tiedotteet kohillansa, ja tiedettäisiin, milloin tämmöinen aikakausi sitten koittaa. Nyt mennään näihin tuleviin tilaisuuksiin tänään. Meillä on mahtava televisio-ohjelma TV7, joka tulee ulos kello 21.15, eli 15 yli 9 tänä iltana, 17. päivä. Aiheena on Pohjois-Korean ja Kiinan kristittyjen tilanne tänä päivänä. Vieraana on VOM Korean, marttyyrien ääni Korean toiminnassa mukana oleva Eric Foley, joka on itse amerikkalainen, mutta on ollut perustamassa tätä Korean marttyyrien järjestöä ja he tekevät aivan mahtavaa työtä. Olen itse saanut etuoikeuden vierailla siellä heidän luona ja aivan mahtavaa työtä he tekevät. Ja nämä haastattelut on kyllä niin mielenkiintoisia, että käytät kyllä televisioruudun ääressä hyvin aikaa, jos katsot tätä ohjelmaa. Kaikesta televisio-ohjelmasta ei kyllä voi samaa sanoa, mutta tästä kyllä voi sanoa, että käytät aikasi hyvin. Eli tänään kello 21.15 tulee Martti TV-ohjelma TV7. Sitten me hyppäämme huomiseen, eli 18.7. huomenna kello 3.15.00, toisin sanoen, tulee Martti Yrjänäinen radio-ohjelma Radio Deiltä, radio jossa Pietarin kirje rohkaisee vainottua seurakuntaa. Tässä käydään läpi raamatun sanomaa vainotun seurakunnan tiimoilta Pietarin kirjeestä, ensimmäisestä Pietarin kirjeestä. Huomenna, jos olet autossa tai radiovastaanottimen ääressä, niin laita radiokanava Radio Dayn taajuuksille kello kolmelta, niin pääset Marttyyrien äänen radio mukaan. Marttyyrien äänen radio pääsee mukaan myös ensi viikon tiistaina 21. päivä 7 mutta radio taajuus on hieman toisenlainen. Nyt ensi tiistaina on sitten Radio Patmoksen puolella Marttyyrien radioohjelma, radio joka on Marttyyrien matkassa nimellä kulkeva ohjelma. Marttyyrien matkassa ohjelmassa on tällainen otsikko kuin Pakkotyön ja pandemian uhreille apua Pakistaniin. Tässä puhutaan näistä erittäin vaikeaosaisista siis tiilitehtaiden työntekijöistä. Monet pakistanilaiset kristitythän joutuu näitä tiili, näillä tiilitehtailla olemaan töissä. Se on kovaa, uuvuttavaa työtä, mutta välillä ei ole oikein vaihtoehtoja työn suhteen, joten sen takia he tekevät tätä työtä. Mutta tämä radio-ohjelma tulee kello 18.15 ensi viikon tiistaina Radio Patmoksen taajuuksilta. Eli 15 yli 6 illalla tulee tämä radio-ohjelma Marttyyrien matkassa ulos. Ihmeessä, jos olet tiistaina vastaanottimen äärellä taas kerran, tervetuloa mukaan Marttyyrien äänen radio-ohjelmaan. Tämänkertainen Marttyyrien ääni podcast alkaa olemaan tässä. Kiitän teitä kaikkia tämänkin kertaisen jakson kuuntelusta. Mikäli haluat tietää Marttyyrien äänen työstä lisää, tutustu meidän nettisivuihin www.marttyyrienaani.fi. Käy ihmeessä tykkäämässä meidän Facebook-sivusta. Siellä me paljon tiedotetaan videon kirjoituksin kuvin siitä työstä, mitä me teemme. Ja käy ihmeessä seuraamassa meitä myös Instagramissa. Sinne me koko ajan laitetaan uutta materiaalia. Ja viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, Marttyyrien äänellä on aktiivinen YouTube-kanava ja löydät sen sitten YouTuben hakukentästä, kun kirjoitat Marttyyrien ääni, niin käy ihmeessä tilaamassa sitä, tai klikkaamassa sitä punaista tilaa-nappia, niin saat Marttyyrien äänen kaikki videot suoraan itsellesi, tiedotteet, pääset kuulemaan vainotun seurakunnan tärkeästä asiasta, ja myöskin rakentumaan hengellisesti. Jumalan runsasta siunausta teille kaikille kuuntelijoille, ja ensi viikon perjantaina taas uusi Marttyyrien ääni podcast jakso ulkona. Kerro marttyyrien äänen toiminnasta omassa seurakunnassasi ja kutsu työntekijämme puhumaan seurakuntaasi tai rukouspiiriin. Ota yhteyttä numeroon 040 55 22 309 tai sähköpostitse info at